No niin, tehdään tämmönen tomaattinen kasvissosekeitto. Mulla on tässä ainekset pöydällä. Tässä on noin 500 grammaa keräkaalia. Sitten on noin 4 porkkanaa ja 2 pientä sipulia. Ja ei muuta kuin aloitetaan sillä, että laitetaan kattilaan tommonen 1,5 litraa vettä ja kaikki ainekset kattilaan ja annetaan kasvisten kiehua kypsiksi noin 30 minuuttia. No niin, keitto on soseutettu ja sit mä oon lisännyt tänne mausteet. Eli mä lisäsin tänne tommosen 2 ruokalosikallista suolaa, teelusikallisen mustapippuria, teelusikallisen rakuunaa, sitten tämmöistä espanjalaista mojokastiketta, 2 ruokalusikallista. Mojokastike on tommonen tomaatti, valkosipuli, kastike. Tabaskoa laitoin 5 tippaa ja tomaattista ruokakermaa 2 desiä. Sitten vaan vielä pyöräytetään sauvasekoittimella koko komeus tasaiseksi. Näin. Ja valmis keitto näyttää tältä. Ei kuin syömään.